Joo. Nyt se on se hetki, kun lähdetään tuossa rullailulenkille ja näinpä. Ei se auta, kun säännöllisesti vaan harrastaa liikuntaa, niin siitä se hyvää tulee. Joo. Se on lenkki vedetty ja on nimittäin tuulinen keli. Vastatuulle meni 1200 kaloria paloo tuolla lenkillä ja vähän innostuin petäämään tuossa kuule oikein olan takko, niin minä yleensä tien sillä, että minä otan niin NS-luistelua puolet matkasta ja puolet matkasta tasatyöntö, niin siinä tullaan vähän vaihtelua. No en minä saa näitä yöllä. Laitettepas tuo kamera tuohon. Laitetaan tuosta vielä follow mode, että se pitäisi nyt seurata minua. Noi. Meinasin unohtaa, että tässä kamerassa on tämmöinen. Niin ihan hyvä lenkki oli ja hyvä lenkki ja tämmöiseen sitä pitää aina pyrkiä. Ja pitkäkestoiseen mulla on se, minä olen pyrkinyt siihen pitkäkestoiseen aeroppiseen, että ne ei monestikaan ne lenkit alle tunnin jää, että pitkäkestosta vähintään tunti. Mutta aina kun tunnin päälle mennä kaksi, tunti kaksi, niin tunnin ja kahden tunnin väliin, niin silloin sitä saa semmoisen kunnon hyödyn irti. Joo, täällä ollaan taas K-Marketin pihassa. Yllätys, yllätys, unohtanut kahvia ostoa. Kahvia ostoa, niin kai se on kahvi lähdettävä hakemaan. Tuossa kun niitä kommentteja lukenut, niin ihmisiä niin ihmetyttää semmoset, niin melko moni montoa tuntuu niin semmoisen asiat ihmetyttävä. Niin kuin se nyt esimerkiksi, kun äitin päivän luonnosta, että minkä takia et itse tiin luonnosta. Tai se, että renkaat käytin liikkeessä vaihdattamassa, niin minkä takia et itse vaan. Eihän tuommoiset pitää, no ihan niinku tuommoisia päivänselviä niinku asioita, ei pitäisi olla mitään ihmettelemisen aihetta, että tuskin minä olen ainut ihminen tässä vituu Suomen maassa, joka käyttää rengasliikkeessä huoltoasemalla vaihdattamassa renkkaa, tuskin minä olen ainut ihminen tässä Suomen maassa, joka hakkee vittu lounasta jostain. Niin, mikä vittu? Eihän voi. Kuka ajattelee noin, että joka kerta kun sinä niin tiedät, että niin miksi et tee itse? Teetkö sinä vittu kaiken itse? Oletko sinä tehnyt vittu aina kaiken itse? Etkö sinä ole ikinä hakenut ruokaa mistä? Ja esimerkiksi senkin renkaan vähän, niin minä vaan käytän. Minä olen aina käyttänyt. En minä ruppee itse vittu niitä saatanan pulttiavaimen kanssa tulla rymyemään, vaan minä vien ne liikkeeseen. Ja toiseksi se, kun minä ostin nyt uudet renkaat, kaikki niin kuin uuden rengaspaketin, niin siihen kuuluu samaan pakettiin, niin sama hinta, niin asennus. Voisiko minun vittu pitänyt hakea ne renkkaat tuolta Tepolilta ja kyytiin ja sanoa, että minä vähän nämä itse. Vaikka te nyt olisitte asentanut, mutta kun itse haluaa vaihtaa. Joo. Otetaanpas tuosta Kostarikaa kahvia. Varmaan tuossakin sanoo joku, että mikset jaahannut papuista itse. Itekaan, miksi ostit valmista kahvia? Suurelti olisit itse pitänyt jaahannut papuista. No niin. Sittenpä suoritetaan se äitiinpäivä arvonta, eli pottukoira huppari yhdelle onnekkaalle erikoispainoksena. Semmoista painosta ei löydy kelttä, eli Rami tekee sen kultasella. Mitä kultaisia glitterijuttuja siihen tullutkaan, mutta katsotaan tästä niin. Marita Tuomisto. Laitetaan tämmöiselle tämän nimiselle henkilölle ja Marita Tuomisto, niin voisi laittaa yhteistiot. Eli pistä vaikka minun sähköpostin pottudokmiukumaku@gmail.com tai YouTuben kautta ei pysty laittamaan viestiä nykyään, niin joko sieltä joko sähköposti tai Instagramiin pottukoira nimellä löytyy sieltäkin. Mutta mieluummin sinne sähköpostin pottudokmiukumaku@gmail.com niin yhteistiot ja hupparin koko ja vielä se väri.
No palaakone on se tänne näköjään kirjoittanut, että palaakoneen huppari, mutta koko laita vielä sinne. Sitten Marita sinne sähköpostiin, niin suahan sitten huppari, niin oikealle omistajalle tulee. Mutta semmonen. Nyt on kaapassa käyty ja eipä tähän ilta varmaan mitä ihmetä, ihan perushommat ja valmistelua huomiselle. Huomenna lähdetään toiselle kalareisulle ja toivottavasti minä huomenna loppumateriaalin saan, niin pääsin sitten vietämään sitä kauden avausjaksoa. Jaksoa kuntoon, että se riippuu paljon huomista päivästä ja mitenkä kääpi. Mutta eipä tässä meikäläisellä tämän kummasempia tähän sunnuntaihin. Jatketaan tässä harjoituksia ja palataan taas seuraavassa videossa asiaa. Luultavasti huomenna. Huomenna sitten jatkuu taas vlogiharjoitukset. Eletään kuitenkin jo 7. tuotantokautta sarjassa. Sarjassa pottukoira. Mutta ei mitään muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.